No niin. Sehän on ollut pitkään jo puhe, että minä jonkunlaisen videon kokeilen kyhätä noista purkupaikasta, missä on käynyt vuosien varrella. Ja minä olen tässä nyt paljonko se kello on? On vissiin 9 tuntia on. Olen touhunut materiaalia kassaan ja alan nyt editoimaan ensimmäistä osaa näistä purkupaikasta. Näitä oli yllättävän paljon. Näitä oli muistaakseni, mulla on puhelin nyt tossa, niin ei näe. Oliko niitä 122 purkupaikkaa kaikki? Suomessa oli 40, tuossa se näkyy, 45 purkupaikkaa oli, niin kuin, mitä Suomessa asuessa on käynyt. Ja siihen sitten tulee vielä jatko-osa, ainakin yksi jatko-osa voi olla, että tulee kaksi. Tämä on aika iso homma touhuta nämä karttasysteemit. Niin siellä tulee sitten niissä myöhemmissä jaksossa, eli missä Ruotsissa asuessa on käynyt purkamassa, sillä tulee lisää suomalaisia purkupaikkoja, mutta ne ei tietenkään kuulu nyt tähän, kun silloin kun asun Suomessa, niin näissä paikoissa on käynyt niin kaikkien paikkojen nimiä en alkanut ihan tarkalleen googlettamaan, että onko vaihtunut nimi. Ja sitten jotkut tehtaat on voinut vaihtaa, että ne on lopettanut jo sen puutavaran vastaanoton, mitä on vienyt. Tai sitten yksinkertaisesti en vain muista, että mitä on vienyt, mutta nämä on niin kuin ihan 100-prosenttisesti on paikkoja, missä on käynyt. Ja oli itsellekin vähän yllätys tämä kappaleen määrä. Minä muistelin, että niitä on joku 70, silloin joskus on puhunut. Aikoja sitten jollain videolla, niin oli niitä näkyy vähän enemmän kuin minä niitä 2 päivää tuossa mietin. Karttaa selasin ja listaa kirjoitin. Google Mapsi vaan auki ja aloin keräämään sillä, että miten on niinku ollut Ruotsissa töissä ja Suomessa tieten. Niin Suomessa, mistä on aloittanut töitä, niin siltä alueelta. Jos on vaihtanut eri firmaan, niin sitten muistellut, että mihin ajettiin siinä firmassa ja niin edelleen. Ja sitten Ruotsiin, kun taas tuli, niin 07 vuonna, kun oli ensimmäisen kerran silloin puuautolla täällä, muistelin, että mitä on silloin ajanut toimituspaikkoja. Ja sitten taas, kun hyppäsin, onko se 13 vuosi, niin mietin, mitä silloin on ajanut. Ja sitten 14 vuonna, kun aloin omilla vehkillä touhuamaan, niin siitä taas sitten niin kartta auki ja millä alueella on pyörinyt. Niin sitten kun näkee vaan kartan, niin oipiru tuolla on käyty. Ja sillä näitä tuli sitten lisää näitä. Mulla on ollut tämä lista jo monta vuotta niin kasassa, jonkunlainen lista, mutta minä niitä nyt täydensin. Täydensin niitä purkupaikkoja, niin mulla on tässä tietokoneella behind the scenes tällä hetkellä, eli näytetä niitä, että ei paljastu heti kättelyssä. Mä tässä on kuitenkin 34 tuuma ruutu, niin se on mulla on täynnä materiaalia jo pelkästään tätä videoa varten. Tätä ensimmäistä osaa, niin minä palan kassailemaan tätä ja älkää pahoittako mieltä, jos minä jonkun paikan nimen sanon väärin tai kuva saattaa olla väärä. Kyllä minä kuvat niin kuin tarkistin, että ne on pitäisi olla niin kuin oikein nuo. Tuossa kartassa, kun se zoomaa, siis niin kuin, tämä on nyt semmoinen Google Earthillä tehty
animaatiojuttu, niin. Niin, mutta minun mielestä ne on sattuu oikeaan paikkaan, että ei niitä montaa tehasta ole pikkukylässäkään. Mutta ei siinä. Minä laitan tuosta nauhan pyörimään ja toivottavasti maistuu ja tulee lisää, ainakin yksi jakso, saattaa kaksikin. No niin, ja tuossa alussa sanomatta, niin ei tuu sen kummempaa esittelyä noista paikoista. Kerron vain paikan nimen ja yritän muistaa, mitä sinne on viety. Elikkä ykkösenä on tietenkin luonnollisesti kotikylän sahapölökky Kuusamo. Sinne ajettiin isoa mäntytukkia ja kuusitukkia. Ja sitten on naapurikylä Taavalkoski Uulea, joka on pölökyn omistuksessa ja käyttää pikkutukkia. Ja edelleen jatkuu pölökyn sahoja. Kitkavuuri käyttää niinku välitukkia. Oli entiseltään nimeltä, alkuperäiseltään nimeltä Lappipaneeli. Entinen UPM Kajaani on tässä kyseessä. Siinä ajettiin aikanaan 6 kuitua, mutta se nykyään toimii tuossa. Siinä on kaikkea pientä teollisuutta on niissä rakennuksissa. Sitten on pölökyllä on, onko se 6 tukkisaha pelkästään. Se on ihan kokonaan nyt uusittu se saha. Mutta se on pölökyn omistuksessa tämä nyt. Nyt tulee kunnon kompleksi. Tässä samalla alueella on aikaisemmin toiminut Karihaaran saha. Tuossa etelä, niin nyt kuvaa kun katsoo, niin etelä päässä tavallaan niin tuota aluetta, niin on Karihaaran saha, Finforesti, entinen Metsäbotnia sellutehas. Ja nykyään siinä on toimii, kuten kuvasta näkyy, niin Kemin PTT, eli biotuotetehdas. Klassikkojen klassikko, Kemi-Veitsiluoto. Eli tehaspuolihan on suljettu 2-3 vuotta sitten. Sinne ajettiin koivukuitua, mäntykuitua, hiomokuusta. Eli siinä oli hiinapaperilinja myös ja mäntytukkia. Nykyään sillä ei enää toimi näistä edellä mainituista, kun sahapuolia mekin ajetaan sinne mäntytukkia viikoittain, niin muutamia kuormia täällä Ruotsin puolella. Stora Enso Nuottasaari ja Oulu. Sinne ajettiin aikanaan koivukuituakin, mutta se loppui jo varmaan 5, 6, 17 vuotta koivukuitu ajo. Nykyään käyttää havua. Havukuitua ja sinne nyt onkohan se nyt lähtenyt jo käyntiin, niin sinne aukastettiin yksi kartonkilinja. Ja se kasvatti 1 000 000:lla, kun se puun tuota vastaanottoa kasvatti se uusi linja siellä. Eli mekin ajetaan sinne viikoittain muutamia kuormia. Karvosen saha yli, en tiedä onko samalla nimellä toimiva enää, mutta muistaakseni pikkutukkia vietiin sinne ja sitten on joskus on tainnut hakkea kuletin alusparkkia, puutarhahommi. Sinsova, onko se Ouluahan se nykyään taitaa olla tuo. Minä en tiedä, onko se enää edes toiminnassa koko rahaa, mutta 6 tukkia on vienyt joskus tuonne ja Sinsova oli silloin nimi ja en tiedä, oliko nimi kirjoitettu oikein.
jos Veitsiluoto on klassikko, niin tämä on myös klassikko. Kemijärven Sellu, tosin nykyään sillä alueella toimii tuo keitelee sahaa, mutta paljon on ajanut Lapin alueelta puuta Kemijärven Sellu aikana tuolta Savukosken kairalta. Kemijärvellä pysytään edelleenkin, mutta nyt mennään asemalle. Aikanaan tuonne ajettiin koivukuitua ja mäntytukkia ja ne oli silloin Kemiin. Veitsiluottoon taisivat viiä ja osan massapuustoa tietenkin veivät tuonne silloisen metsäpotnialle. Mutta nykyään se on vissiin tuo asemahomma, niin näkyisi siinä edellisessä tuossa Kemijärven sellukuvassa. Niin se taitaa siellä olla nyt se puutavaraterminaali. Asemahommilla pysyttää ja Rovaniemen junaterminaali keskellä kaupunkia. Paljon ajettu puutavaraa tuuhunkin. Tervolla saa ja höylää. Monet videot on tehnyt tuosta ja sinne ajetaan 6 tukkia. Tervolossa pysyttää, mennään toiselle puolen jokkea vain. Veljekset Vaara ja mekin toimitetaan sinne 6 tukkia. Kontiomäen asema Kajaanin yläpuolella. Tullut sinnekin sellupuuta ajettua asemalle tuosta Kainuun seudulta. PRT Wood Pyhännällä. Sinne taisin viiä joskus aikanaan 6 tukkia. En se ole ajossa, kun olin tuossa Oulun alueella. Nivalan asema. Koivukuitua olen toimittanut sinne jonkun 100 mottia. Pyhäsalamen asema. Hasanpuita muistaakseni ajoin tuonne. En montaa kuormaa, mutta jonkun kuorma on vienyt, että voi sanoa, että on käynyt. Ei olla vankilassa, mutta Sukevan asemalla ollaan ja Hasan kuitupuutahan siihen taidettiin aijaa aikanaan. Haapajärven saha. En muista kumpia, kuusia vaan mäntyjä tuohon on ajettu ja mitä se käyttää, mutta on ajanut siihen useita kuormia. Haapaveden saha, tai miksi parruveistämöksistä aina sanottiin. Jokainen, joka on käynyt, niin tietää olla alkavan henkilön niin allekirjoituksen, minkälainen se on. Kannus ja Eskolan saha. Kerran on käynyt ja palluumatkalla pysähy, onko se Sievin, kun se on se kenkätehas, niin osti sieltä kakkoslaadun turvakengät itselle palluukuormaan. Utajärvi Haadeksin nimellä on kuullut, ja onkohan se nykyään, mikä Oraskohan se on, mutta en muista mikä sillä on ollut nimi, kun minä kävin siellä.
siitä on varmasti 16 vuotta. JE-ajoa, eli Jyväskylän energia-ajoa ja Muuramen haketusterminaali ajettiin. Sehän oli aika iso haketusterminaali tuo. Klassikko Savon sellu Kuopio. Koivukuito on ajettu, tai on ajanut paljon ja itse on purkanut sillä. Hämää häkiin. Koostoliitto UPM Kymi ja sinnehän on tullut ajettu massapuuta jonkun verran. Ei älyttömästi, mutta 10-15 kuormaa ehkä. Venäjän ajureille hyvinkin tuttu paikka Enosel Uimahari, jossa itsekin on käynyt muistaakseni 4 kertaa on tainnut käydä. Kukaapa ei jos Otavan sahan pihalle laskeutunut peilijäätikkö kelillä. 6 tukkia, monet reissut viety. Kissa koskeen on viety myös puutavaraa ja myös aavistuksen verran tuota liukkaammalla kelillä. Järvelä Koskisen toimipaikka ja 6 kertaa kakkosella lastasin 8 kertaa nelosta vientiaattoa ja käyttiin viemässä keikat. Ongelmatapauksessa soita Imatralle. Kaukopäähän on koivua ajanut, on useita kuormia. Kaukaa viisas ja läheltä niin helvetin hyvän näköön. UPM kaukas ja sinne on ajettu. Vaikka minkä näköistä puut. Tukkia taas suurimmaksi osaksi. Metsäruupille koevuja ja mitä kaikkeahan minä olen tuonne vien. Ottiko ne 6 kuituakin vissiin vastaan, en muista. Kahden eri mittaista puuta ja toinen piti olla toisinpäin ja toinen toisinpäin kuin purki. Vain elämää, ei sen enempää ja erikoiskoivu ja vilkon sahal. Vai elämäähän kuvataan tuossa ihan kiveenheiton päässä. Stora Enso ja Heinola. Koivuja sinne yöaikaan kävin viemässä tehtahan kenttään. UPM ja Jämsän Koski, ja tämäkin on sellainen tehdas, johon olen vienyt vain ja ainoastaan 1 kappaleen puutavarakuormia. Rantasalmen lastattiin paljon vientiautoja ja junavaunuja. Pilvet vaan sattuu olemaan näkki tuossa aseman päällä.
Savonlinnaan toimitimme Koivu Vaneria. En muista tätä tehtaan nimeä, mikä se. Onko se joku Sauman vai mikä se? Suuman. Saimi Hoijerillä, eikö se ollut hotelli täällä, eli Punkaharjulla, Metsävuudille ja. Koivu Vaneriasta taittiin sinne ai. Raumal ajettu, joo, on. No, Turku ja Rauma. Lohjalla kävin yhden ainoan kerran ja se oli jotain ihan katastrofaalista se meneminen sinne, niin en edes muista mitä vein. 6 sorvia ehkä. Lohjan jälkeen muistan, että otin kuorman Kotkaan, mutta en muista mitä lajia se oli, mutta Kotka oli suljettu ja jouduin itse purkamaan siellä silloin. Sen muistan. Ja kirisikkana kakun päällä Vorssa. Muistakaa, ei F, vaan V. Tänne en muista, oliko kantoja vai risuja. Mutta energia laatikkovehkellä kuitenkin oli liikenteessä, sen minä muistan. Mutta se oli yksi ainut kuorma, minkä tänne on tuon. Mutta muistakaa, ei F, vaan V, Vorssa.